Oot sä oot ite sorttunut? Ja mä ajattelin vitosen vois ehkä myydä tässä veksi. Mä oon 10 sorttina tässä. No myy nyt mihin pääset myymään sen vitosen. Vaikka 8,5 hei. 8,5 offeri, vitonen saa lähteä siihen. Hello? Yeah, hi Mike. How did you know it was me? Oh, okay, well, quite a ride today here. I've been doing some day trading here with the moderate luck, but anyway, checking out some options here. I did call your options people, but there's some pretty interesting spread that I was looking at. Yeah, and actually buy some futures against the... Kansainvälinen valuuttakaupan järjestelmä on jättimäinen kokonaisuus, jonka vaihto edustaa tähtitieteellisiä summia ja josta yksikään liikepankki ei voi jättäytyä syrjään. Tämä vaihto on 100-kertainen koko maailman tavaranvaihtoarvoon verrattuna. Tämän järjestelmän sisäiset lainalaisuudet ja toimintaperiaatteet ovat samat kaikkialla. Tässä valuuttojen muodostamassa maailmassa vaikutussuhteet kulkevat koko ajan molempiin suuntiin. Siellä on toteutunut käytännössä maailman kylän ajatus, jossa yksikään valuutta ei ole irrallinen saareke, vaan orgaaninen osa suurta kokonaisuutta. Okay, thanks a lot. Bye bye. That's it. Hi Woody, it's Matti from Be Healthy here. I'm fine, I'm still hanging on here for a little bit longer. Just one thing that I needed to check out here. I'm looking at the 17 call spread, these March. Yeah. Okei. No jääkö? Haluatko tästä jonkun teleksen tai jotain? No mulla ei kyllä auki tietenkään. No puhelinliini on myös ollut 8,5. Ihan selvä pressi. Miten sanot siis, tää vois käydä 3,40 ylhäällä ja sit 3,70 ylhäällä lähtee alas? Luulen, että tää vois mennä kutosen päälle vielä. Kattelen tässä vaan, että mä oon ite nyt 15 sorttina, että on häiriöitä.